Tämän uuden vuoden yönä oli tunnelma juhlatiumilassa ja suomalaisilla takana viime vuoden loistomenestys. Onko paineita viime vuoden voiton jälkeen? Ei tietenkään. Meidän kaikki helpoin lähteä tähän viestiin. 10 osuutta, yli 110 kilometriä ja 460 joukkuetta koleaan ja sateiseen yöhön. Ensimmäinen osuus, takana 10 kilometriä. Letkaa vetää Vesby, toisena Ronneby, kolmantena Orimattilan rastivarsojen armoitettu viestimies Esa Orava. Järjestys vaihtuu kuitenkin loppukilometreillä ja Joensuun Kalevan rastin nuoren Petri Vainion unelma toteutuu. Kärjessä Tiumilan ykkösosuudelta. Luulin koko ajan, että ykkösellä tein väärän valinnan. Siinä kärkillä olisi karannut, mutta sitten täällä niin aavistelin, että ollaan kärjessä. Varmuus tuli viimeisellä rastilla. Olitte jäljessä kuitenkin yli 10 minuuttia ratamestari ihanne aikaa. Mitä siellä metsässä tapahtui? Ei mitään, se on niin märkää ja vetistä ja raskasta, että ei, se ratamestari on niin laatinut paremmalle kelille nämä ihanne ajat. Suunnistajia luksushotellissa. Kun suomalaiset hallitsivat yön pimeimpiä tunteja, jopa 8 suomalaisjoukkuetta 10 parhaan joukossa, niin aamun valjetessa komento vaihtui. 7. osuudelta Björnar Lynum ja norjalaisteekkarit NTHI on ottanut selkeän yli 2 minuutin johtopaikan. Ikinuori Heikki Peltola on nostanut Rajamäen rykmentin toiseksi ennen Norjan Fredrikstadia ja 3 kertaa aiemmin viestin voittanut haakkarspoikkarina seuraa. 8. osuus on suunnistettu 10 kilometriä. Haakkarspoikkarina IK:n maajoukkuemies Johan Ivarsson on siirtynyt kärkeen. 1,5 minuutin päässä lukee karttaa NTHI:n Harald Pakke. 3. Fredrikstad ja Henrik Ottesen. Rajamäen Jouni Mähönen joutui tunnustamaan, että kärkijoukkueiden vauhti oli tänään liikaa. Uusi ATK-pohjainen leimaussysteemi pelasi hyvin ikävistä sääoloista huolimatta. Viimeiseen vaihtoon tultaessa haakkaspoikkaran Anders Rangertilla oli turvallinen 4 minuutin ero muihin. Ankkuriosuus ja tien ylitys 4 kilometrin kohdalla. Haakkaspoikkaran ankkuri Matti Enevalo on huolestunut. Alkumatkasta tuli pieniä virheitä ja takaajat lähestyvät. Ero NTHI:n ja Fredrikstadiin on enää vajat 2 minuuttia. Rajamäen Reijo Mattinen poikkeaa juomapaikalle, mutta on saanut kiinni karkulaisia noin 1,5 minuuttia. Tässä sitten voittajajoukkueen ankkuri, aivan samoin kuin 50 vuotta sitten, Hellas SUK:n yhä vetriä Erik Sjölander. Vuoden 1995 voittajajoukkue on IK Haakkarspoikkarina, nyt Tiumilan voittaja 4. kerran ennen NTHI:tä ja Fredrikstadia. Reijo Mattinen pitää Rajamäen 4. ja loppukirjassa myös Helsingin suunnistajien Kimmo Liljeström kukistaa Haldenin maailmanmestarin Peter Thuresenin. Kyllä suomalaisilla on hyviä jengejä. Mutta tietysti niin muutama norjalainen ja ruotsalainen joukkue on kyllä sellaisia, että siellä on vielä enemmän maajoukkueen miehiä, mitä yhdestäkään suomalaisista.